Hei vaan kaikille. Tosi mukava olla täällä. Täällä tänään mä tosiaan tuun Helsingin yliopistosta sosiaalipsykologian oppiaineesta. Ja niin on täällä tänään mini-interventio sosiaalityössä otsikolla. Kiitos. Puhumassa. Mä teen väitöskirjaa tästä aiheesta. Ja itse asiassa jätin nyt syyskuussa esitarkastukseen mun väitöskirjan, että toivottavasti nyt sitten kevään aikana pitäisi olla myös väitös tästä aiheesta. Ja tuossa mä oon koittanut jaotella tämän mun esityksen kolmen otsakkeen alle. Mulla on luonnollisesti tästä kamalasti sanottavaa tästä aiheesta, mutta koitan olla jotenkin napakka. Mä tosi lyhyesti käyn ensin läpi mini-interventio aikuissosiaalityössä näin ylipäätään, että miksi se on kiinnostavaa. Ja sitten toiseksi sitä, että minkä takia mini-interventio kannattaisi aikuissosiaalityössä hyödyntää. Ja sitten kolmantena ja niin kuin nyt päällimmäisenä asiana niin käsittelen mini-intervention paikkaa aikuissosiaalityössä, että minkälainen paikka sillä voisi tässä kontekstissa sitten olla tutkimuksen valossa, mun oman tutkimuksen ja sitten vähän muitakin tutkimuksia tuossa nostan esiin. Eli ensimmäisenä tosiaan lyhyesti ihan tieto siitä, että mini-intervention tosiaan sisältää ongelmakäytön tunnistamisen ja asiakkaan tilanteeseen suhteutetun lyhytneuvonnan. Eli tämä on niinku se mini-intervention ydin, että mini-interventiohan ei ole mikään yksi yhtenäinen käytäntö, joka tehtäisiin aina samalla lailla, vaan että sitä voidaan hyvin monin eri versioin hyödyntää, mutta joka tapauksessa nämä kaksi elementtiä sieltä aina löytyy. Ja mini-interventiotahan on hyödynnetty laajiten terveydenhuollossa toistaiseksi. Ja tietystikin on niin, että terveydenhuollon ja sosiaalityön kontekstit ei ole sama asia, ne ei ole samanlaisia. Ja sen takia on nyt kiinnostavaa pohtia sitä, että minkälaisia erityispiirteitä puheeksi otolleen neuvonnalla voisi sosiaalityössä olla ja minkä takia sitä kannattaa siellä tehdä vai kannattaako. Ja tosiaan myös tutkimusta on tehty toistaiseksi paljon enemmän terveydenhuollon puolella mini-intervention liittyen, että sosiaalityön puolella tutkimusta on toistaiseksi hyvin vähän kansainvälisesti ja Suomessa erityisen vähän on tätä aihetta tutkittu. Nyt ensin tässä perustelen lyhyesti sen, että minkä takia mun mielestä mini-interventiota kannattaa aikuissosiaalityössä hyödyntää. Ensinnäkin on niin, että alkoholin ongelmakäyttö on yleistä Suomessa. Joka viides suomalaismies, joka kymmenes nainen kuuluu alkoholin ongelmakäyttäjiin. Ja mitä varhaisemmin tunnistetaan ongelmakäyttö ja siihen puututaan, niin sitä pienemmät riskit ja päihdehoidon tarve on odotettavissa. Eli tärkeää on puuttua mahdollisimman varhain ja mini-interventio tähän tarjoaa työkalun. Iso osa alkoholin ongelmakäyttäjistä ei myöskään ikinä päädy tekemisiin varsinaisten päihdepalveluiden kanssa. Eli siinä mielessä tätä ongelmakäytön tunnistamista ja neuvontaa niin ei näihin päihdehuollon erityispalveluihin voi jättää, vaan peruspalveluilla on tosi tärkeä rooli tässä varhaisessa puuttumisessa. Sitten kolmanneksi on niin, että alkoholin ongelmakäyttöä voi harvoin havaita, nähdä päälle päin, että onko sitä vai eikö sitä ole, ja sen takia aiheesta pitää puhua, pitää kysyä, ja mini-interventio on tällainen väline, jonka kautta tämä puhuminen, puheeksi ottaminen onnistuu, ja voidaan tosiaan tunnistaa ongelmakäyttö jo siinä vaiheessa, kun tällaisia näkyviä seurauksia ja haittoja ei ole havaittavissa, ja tuossa on tuollainen taulukko, mistä selviää, että mini-interventiohan just tähän vaiheeseen siis kohdentuu, milloin kyse on alkoholin riskikäytöstä tai haitallisesta käytöstä. Tämä on niin kuin alkoholin ongelmakäytön vaiheet esitetty tässä. Ja riskikäytön vaiheessa tosiaan on olemassa riski alkoholihaittojen kehittymiseen, mutta haittoja tai riippuvuutta ei ole merkittäviä vielä havaittavissa. Eli tosiaan täytyy aiheesta kysyä, jos halutaan alkoholin riskikäyttö tunnistaa.
Mini-intervention on havaittu olevan tosi tehokas alkoholipolitiikan keino. Tutkimusta tästäkin on erityisesti terveydenhuollon puolelta olemassa. Sosiaalityöhön kaivataan lisää tutkimusta. Joitain tutkimuksia on tehty ja niiden perusteella näyttäisi siltä, että myös sosiaalipalveluissa mini-intervention on lupaava ja relevantti menetelmä. Ja se on menetelmänä myös sellainen, että se soveltuu periaatteeltaan sinne, missä asiakkaita kohdataan. Ja sosiaalityöhän on tällainen paikka, missä asiakkaita kohdataan, ja sen takia mini-interventio sinne mainiosti sopii. Sitten on myös niin, että alkoholin ongelmakäyttö ei ole pelkästään terveydellinen yksilöllinen ongelma, vaan hyvin vahvasti myös sosiaalinen ongelma. Ja tämä on tosi tärkeä asia, ja nimenomaan siitä näkökulmasta, kun mietitään mini-interventiota sosiaalityössä, että alkoholin ongelmakäyttö usein kytkeytyy muihin elämänhallinnan hankaluuksiin, joita tuossa on listattu, taloudellisiin vaikeuksiin, vaikeaan työllistymiseen, ihmissuhdeongelmiin, perheväkivaltaan, masentuneisuuteen, asumiseen liittyviin vaikeuksiin. Tämä lista on paljon pidempi ja nämä on kaikki selkeästi sellaisia kysymyksiä, jotka tosi vahvasti sijoittuu just sosiaalityön kontekstiin ja antaa kuvaa siitä, että kun alkoholin ongelmakäyttö kerran näihin kytkeytyy, niin silloin se on todella luontevaa myös ottaa esiin tässä kontekstissa. Ja myös se, että sosiaalityön ammattilaisilla on nimenomaan työnsä puolesta taito tarttua tällaisiin ongelmavyyhteihin. Ja sen takia nimenomaan näiden ratkomisessa kaivataan sitä sosiaalityön ammattitaitoa. Mini-intervention on havaittu istuvan tosi hyvin osaksi sosiaalityön tilannearviota. Eli kun käydään läpi asiakkaan kokonaistilannetta sosiaalityössä, niin siihen lomaan tämä alkoholin käytön puheeksiottojen neuvonta sopii aika luontevasti. Kun mietitään, että kuitenkin alkoholin käyttö on osa asiakkaan elämää, tai onko sitä vai eikö sitä ole, ja kuinka paljon se vaikuttaa muihin elämän osa-alueisiin, niin on varsin luontevaa, että tämä on yksi aihe, joka myös esiin sitten otetaan. Sitten viimeisempänä, ei suinkaan vähäisimpänä, sosiaalityöntekijät on motivoivan vuorovaikutuksen ammattilaisia. Ja tämä on tosi hieno juttu, että näin on, koska tämä motivoiva vuorovaikutus on sellainen, jota ilman muuta voi hyödyntää mini-interventiossa ja joka voi toimia siinä mahdollisesti hyvänä pohjana. Mä palaan tähän vielä vähän myöhemmin sitten noiden tulosten esittelyn yhteydessä. Ja nyt pääsen tähän varsinaiseen asiaani, eli mini-intervention paikka aikuissosiaalityössä, millainen se voisi sitten mahdollisesti olla tutkimuksen valossa. Niin ensinnäkin nyt on kaiken edellä esitetyn perusteella voi siis sanoa perustellusti, että näyttäisi tosiaan siltä, että alkoholin käytöstä kannattaa aikuissosiaalityössä keskustella. Mutta tosiaan sitten täytyy miettiä sitä, että millä lailla, millainen se paikka voisi olla ja miten se mahdollisesti olisi toisenlainen kuin terveydenhuollossa, missä tätä aihetta muuten myös käsitellään. Ja mä hahmotan tässä nyt tätä paikkaa kahden otsakkeen alla ja esittelen lyhyesti niihin liittyvää tutkimusta, minkä takia nämä kaksi ikään kuin otsaketta teemaa on sellaisia, jotka on viisasta tässä nostaa esiin ja sitten nostan myös mun omasta tutkimuksesta tuossa kohtia esiin näihin liittyen. Eli ensimmäinen näistä on työrooliin istuvuus, omaa pätevyyttä koskeva varmuus ja toinen asiakassuhteen vuorovaikutuksen dynamiikka. Eli näyttää siltä, että nämä on sellaisia asioita, että kun mini-intervention paikkaa sosiaalityössä mietitään, niin näitä asioita kannattaa silloin ainakin pohtia. Nyt ihan lyhyesti tuossa, kun mä tosiaan mun omasta tutkimuksesta näitä esimerkkejä nostan, niin tieto vähän siitä, että minkälainen tutkimus tässä nyt sit oli kyseessä. Niin mä tein siis laadullista asennetutkimusta ja haastattelin sosiaalityön asiakkaita ammattilaisia. Laadullinen asennetutkimus on aika toisenlainen menetelmä kuin tällainen kvantitatiivinen tilastollinen asennetutkimus. Eli käytännössä siinä esitetään jonkunlaisia virikkeitä hyvin usein, niin kuin mun tapauksessa esitin väittämiä samantapaisia kuin mitä
kvantitatiivisessa tutkimuksessa esitetään, mutta sitten sen sijaan, että olisin pyytänyt ykkösestä vitoseen arvioimaan, että mitä mieltä olet väittämästä, niin pyysin näitä haastateltavia kommentoimaan näitä väittämiä, jotka kaikki koski jollain lailla alkoholin käytön puheeksottoa ja käyttöön liittyvää neuvontaa. Ja tuossa mun väitöskirjassa mä tarkastelen sitä, että miten nämä asiakkaat ja ammattilaiset nyt sitten asennoitu näihin väittämiin, ja oliko tämä asennoituminen samantyyppistä vai oliko siinä mahdollisesti jotain eroja. Tässä mä en nyt käy sitä kaikkea läpi, mutta koitan keskittyä siihen, että mitä tämä asennoituminen kaiken kaikkiaan nyt kertoi siitä, että minkälainen paikka mini-interventiolla voisi sosiaalityössä olla, miten tähän kysymykseen voidaan sitten vastata. Ja ensin tosiaan tämä työroolin istuvuus, tyvyyttä koskeva varmuus. Nämä on myös aikaisemman tutkimuksen perusteella näyttäisi keskeisiltä asioilta. Silloin kun tarkastellaan mini-intervention paikkaa aikuissosiaalityössä, eli on havaittu, että työroolin istuvuus, omaa pätevyyttä koskeva varmuus on sellaisia asioita, jotka lisää sosiaalityön ammattilaisten halukkuutta keskustella asiakkaiden alkoholin käytöstä. Tämä on monissa tuoreimmissa ja sitten hyvinkin varhaisissa tutkimuksissa havaittu juttu. Ja Suomessa tosiaan tutkimusta on tosi vähän, mutta Leena Alho väitöskirjassaan havaitsi, että Suomessa sosiaalihuollon ammattilaiset arvioi alkoholin käytön puheeksottoa, kokevat tietonsa ja taitonsa merkittävästi heikommiksi kuin terveydenhuollon ammattilaiset. Eli näyttäisi siltä, että tosiaan nämä on sellaisia asioita, johon myös Suomen kontekstissa kannattaa kiinnittää huomiota. Ja sitten on myös havaittu monissa kansainvälisissä tutkimuksissa Suomessa näitä ei ole tehty, että suurin osa sosiaalityön opiskelijoista ei luota päihdeongelmia koskevaan asiantuntemukseensa. Tämä ei ole sinänsä minkäänlainen ihme siinä mielessä, että sekä kansainvälisesti että Suomessa niin päihdeongelmia koskevaa koulutusta sosiaalityön koulutukseen sisältyy usein tosi vähän, joka nimenomaan tähän aiheeseen keskittyisi. Ja se, että mitä tutkimus sitten sanoo siitä, että no mikä tätä nyt sitten vahvistaisi, tätä työroolin istumuutta, omaa pätevyyttä koskevaa varmuutta, mitä voitaisiin tehdä, niin koulutus on yksi asia. Päihdeongelmiin liittyvä koulutuksen määrä tosiaan viestii siitä, että onko tämä asia keskeinen tässä mun tulevassa työssäni, mitä tulen tekemään luonnollisesti, jos ei koulutukseen aiheesta sisälly lainkaan, niin silloin voi ehkä päätellä, että se ei ole kamalan keskeinen asia. Toisaalta on niinkin, että pelkkä koulutus sinänsä ei takaa mitään, että niin kuin on paljon kyse siitä, että minkälaista tämä koulutus sitten on, ja myös sit siitä, niin kuin, että saadaan motivoitua ammattilaiset siihen, että tämä todella on asia, johon kannattaa kiinnittää huomiota. Sitten tällaisia muita asioita, jotka tätä työroolin istuvuutta voisi vahvistaa, on yhteisesti sovittu toimintakäytäntö, tietojärjestelmät, johdon esimiehen, kollegoiden tuki. Nämä on kaikki isoja asioita, mutta listattuna nyt siihen vaan, että ne on tärkeitä asioita myös. Ja sitten vielä tällaisella laajemmalla yhteiskunnallisella tasolla niin poliittinen tuki, joka on todella olennainen niin kuin ylempi siellä, jonka pitäisi osoittaa se, että puheeksotto ja neuvonta, mini-interventio tosiaan kuuluu sosiaalityöntekijän työnkuvaan myös ihan virallisesti, että se on siellä mukana. Ja mitä mun oma tutkimus nyt tästä aiheesta sitten sanoi, niin kaiken kaikkiaan sekä ammattilaiset että asiakkaat näytti olevan sitä mieltä hyvin vahvasti, että puheeksotto ja neuvonta sosiaalityöhön kuuluu. Ja tuossa on näitä aineistonäytteitä, mä en niitä kaikkia tässä läpikäy, mutta toi pieni T tuossa edessä tarkoittaa sitä, että kyseessä on siis ammattilaisen esittämä kommentti, ja pieni A, että kyseessä on asiakkaan esittämä kommentti. Tuossa on asiakas sanonut muun muassa, että mä oon saanut sellaisen kuvan, että niiden työ on kysyessä joka kerta. Ja tosiaan myös ammattilaiset niin vahvasti katsoi, että se osaksi niin kuin asiakkaan kokonaistilanteen selvittelyä kuuluu. Ja katsottiin kuuluvan sosiaalityöhön nimenomaan tuon takia, minkä tuossa alussa nostin esille, että nämä usein sosiaaliset ongelmat kytkeytyy toisiinsa, ja että silloin on hyvä saada kuva siitä, että mikä tämä kokonaistilanne
tilanne on. Tuossa on yksi ammattilainen sanonut, että pitkäaikaistyöttömyys tuo mukanaan alkoholin käyttöä. Toisaalta alkoholin käyttöä on voinut olla jo työelämässä, mikä on johtanut sitten työttömyyteen, tullut irtisanomisia tai itse lähtenyt töistä. Eli että se voi olla myös, niin kuin, ei pelkästään se, että liittyy mahdollisesti muihin sosiaalisiin ongelmiin, voi olla jopa ihan niin kuin syy kaikkien muiden ongelmien takana. Se niin kuin perimmäinen asia siellä. Ja tosiaan tämä oli myös molempien kommenteissa läsnä. Se, että minkä takia sitten ei kaikissa kommenteissa kuitenkaan aina ajateltu välttämättä niin, että se kuuluu todella luontevasti tähän sosiaalityöhön ja työntekijän työkuvaan, niin liittyy nimenomaan tähän, että tunnustetaanko alkoholin käyttö sosiaaliseksi ongelmaksi, pidetäänkö sitä sosiaalisena ongelmana ja asiana, jota pitäisi sosiaalityössä käsitellä. Ja tämä on tosi keskeinen asia ja sellainen asia, joka nousi myös esiin sekä asiakkaiden että ammattilaisten kommenteissa. Tuossa on asiakas sanonut, että vaikka se on sosiaalinen ongelma, niin ihmiset monta kertaa ei todellakaan halua puhua näistä asioista SOS-puolella, koska he ajattelevat, että niiltä tiputetaan jotain sosiaalisia oikeuksia, etuuksia. Eli että vaikka se nähtäisi sosiaalisena ongelmana, niin se voidaan nähdä hankalana keskusteluaiheena ja sellaisena asiana, joka ei tässä kontekstissa on hankala ottaa esiin. Toisaalta, niin kuin ammattilainen on sanonut tuossa, on, että alkoholi aiheuttaa näkyviä terveydenhoidon sairauksia. Ja se on yleisesti tunnustettu, mutta sitten vielä näitä sosiaalisia ongelmia, niin etenkin nämä asiakkaat, jotka meillä käy, niin ne ei halua nähdä sitä linkkiä, että hyväksytään se, että terveyteen liittyen saa puhua, mutta sosiaaliasioihin liittyen ei aina vielä. Ja tämä on ilman muuta sellainen asia, johon kannattaa kiinnittää huomiota. Eli ylipäätään tämä työroolin istuvuus, omaa pätevyyttä koskeva varmuus, niin näyttäisi siltä, että puheeksotto ja neuvonta niin on silloin helpottuu, kun sekä asiakkaat ammattilaiset jakaa ymmärryksen siitä, että nämä sosiaalityöhön kuuluu. Tämä ei ole mikään itsestäänselvä asia, mutta yhteisymmärrystä voidaan rakentaa viestiä asiakassuhteen osapuolille eri tavoin, että näin on. Sitten tämä toinen teema, eli asiakassuhteen vuorovaikutuksen dynamiikka. Sitten on niin, että puheeksotossa ja neuvonnassa on vuorovaikutuksesta kyse, ja sen takia siihen asiaan on hyvä kiinnittää huomiota. Sekä ammattilaisten että asiakkaiden on havaittu tutkimuksessa mieltävän osin päihteiden käytön tällaiseksi herkäksi keskustelun aiheeksi, jonka puheeksi ottaminen saattaa loukata, leimata asiakasta. Ja tämä on läsnä tässä vuorovaikutustilanteessa. Ja sitten on myös niin, että nämä asiakassuhteen osapuolet ei välttämättä ole samanmielisiä siitä, että minkälaista vuorovaikutusasetelmasta milloinkin on kyse. Eli voi esimerkiksi käydä niin, että asiakas tulkitsee puheeksioton ongelmakäytön epäilyksi ammattilainen puolestaan, että se kuuluu tähän tilannearvioon normaalisti. Eli tämä on mahdollista, että asiakassuhteen osapuolet ei ikään kuin tanssi samanlaisia kulttuurisia tansseja tässä mielessä. Mitä mun tutkimus nyt sitten tähän sanoi, on se, että pääosin sekä ammattilaiset että asiakkaat piti alkoholin käytöstä kysymystä hyvin tällaisena normaalina asiana, joka sosiaalityöhön kuuluu. Tuossa on ammattilainen sanonut, että jos mulla on nyt se 140 asiakasta, niin ehkä 3-4 on loukkaantunut siitä. Eli tällaista loukkaantumista, leimaamista ei kaiken kaikkiaan niin kuin pidetty välttämättä kauhean yleisenä, mutta toisaalta sen mahdollisuus hyvin vahvasti nousi esiin sekä ammattilaisten että asiakkaiden kommenteissa. Ja tämä mahdollisuus liittyi paljolti juurikin tähän epäilyyn, jonka katsottiin olevan mahdollisesti puheeksioton taustalla, tai sitten toisaalta sosiaalityön asiakkaan stereotypian. Ja tämä epäily nyt tiivistyy tuohon asiakkaan ensimmäiseen kommenttiin, että näytänkö me jotenkin siltä. Eli onko kyse siitä, että kysyt nyt sen takia, että ajattelet, että näytän siltä, että kuulun alkoholin ongelmakäyttäjiin. Ja vastaavasti tuo stereotypia komponentti tuohon, että jos ihmiset ajattelee, että kaikki on dekuja, jotka menee sossuun. Eli että kysyminen johtuu nyt siitä, että olen sosiaalityön asiakas ja ajattelet työntekijänä, että kaikki
sosiaalityön asiakkaat kuuluu alkoholin ongelmakäyttäjiin. Noita pidettiin hankalina vuorovaikutustilanteina, mutta sitten ajateltiin myös, että niitä on mahdollista ikään kuin pehmentää, hälventää tällaisilla perusteluilla, jotka tuo esiin sitten sen kysymisen syyn, että okei, se kysymisen syy ei ole se epäily eikä stereotypia, vaan joku ihan muu. Ja se, mikä se kysymisen syy nyt sitten voi olla, niin esimerkiksi tässä on asiakas sanonut, että sanomalla vaikka, että me kysytään tämmöistä, että kysytään jokaiselta asiakkaalta. Eli ikään kuin, että se on tällainen rutiini, joka otetaan puheeksi kaikkien kanssa, että en nyt kysy siis sen takia, että epäilen. Ja niin tätä pidettiin tosi hyvänä käytäntönä kaiken kaikkiaan. Ja tosiaan, että se on tämmöinen käytäntö, niin se ei ole leimaavaa, kuten asiakas tuossa toteaa. Ja tämä oli kiinnostavaa, että tämä oli hyvin vahvasti läsnä myös asiakkaiden, ei pelkästään ammattilaisten kommenteissa. Mutta sitten tuo ihan viimeinen kommentti osoittaa, että tämäkään ei välttämättä aina ole niin yksinkertaista. Siinä on ammattilainen todennut, että ei ole leimaavaa. Se on mun mielestä tasapuolista, jos me tehdään se aina. Mutta toisaalta eihän se asiakas voi tietää, mutta mehän kerrotaan. Mutta uskooks hän sitten, jos me kysytään muiltakin, että me kysytään muiltakin. Eli niin se tosiaan, että kun perustellaan, niin meneekö tämä perustelu sitten ikään kuin, pidetäänkö sitä vakuuttavan. Kaiken kaikkiaan katsottiin, että tämä vuorovaikutus, että millaisena, minkä tyyppisesti puheeksotto neuvonta kannattaisi tehdä, niin asiakaslähtöisyys, tuki, usko, ei kontrolloiva puhe oli sellaisia, jotka nousi hyvin vahvasti esiin sekä asiakkaiden että ammattilaisten kommenteissa. Tuossa on asiakas todennut, että päätös on asiakkaan, mutta jos sosiaalityöntekijä tukee oikealla tavalla, uskoo siihen asiakkaaseen. Ja tämä on myös keskeistä miettiä sitä, että minkä tyyppistä se vuorovaikutuksen tosiaan sitten kannattaisi olla. Yksi asia, mikä tuossa oli todella vahvasti läsnä, oli nimenomaan se, että herätellään sitä asiakkaasta ikään kuin tällaiseen omaan oivallukseen, joka lähtee sitten asiakkaasta itsestään. Eli tuossa on asiakas todennut, että no ei suoranaisesti, mutta se voi just silleen niin kuin hienoveräisesti ohjata ihmisen tajuamaan, että se olisi niin kuin hänen oma idea, että nyt täytyy vähän parantaa elämäntyyliä. Ja tämä on tosi kiinnostavaa, että tämä oli sekä asiakkaiden että ammattilaisten kommenteissa hyvin vahvasti läsnä, tämä nimenomaan herättely omaan oivallukseen. Ja kiinnostavaa myös se, että tämä on niin kuin sellainen ikään kuin motivoiva vuorovaikutuksen ydin kaiken kaikkiaan, joka tuotos vielä lyhyesti ne motivoivan vuorovaikutuksen periaatteet lopuksi esiin, mutta että tämä oli sellainen, joka sai niin kuin ikään kuin hyvin vahvan kannatuksen sekä asiakkaiden että ammattilaisten taholta. Johtopäätöksenä tuosta vuorovaikutuksen dynamiikasta, niin tosiaan näyttäisi siltä, että jos sekä asiakkaalle ja ammattilaiselle on selvää, että puheeksotto on rutiini, se on ammattilaisen tehtävä, niin silloin tämä tulkinta epäilystä stereotypiasta hälvenee. Eli tätä kautta nämä kaksi asiaa oikeastaan kietoutuu yhteen, tämä vuorovaikutuksen dynamiikka ja sitten toi, niin kun, että miten se kuuluu omaan työrooliin, istuvuus ja omaa pätevyyttä koskeva varmuus, että nämä ei ole sinänsä mitenkään erillisiä asioita suinkaan. Puheeksotto voitaisiin tosiaan hyvin sisällyttää tilannearvion sosiaalityössä siinä mielessä, että se tosiaan olisi tässä, toimisi tällaisena rutiinina, joka siihen kuuluu. Näinhän myös usein tehdään jo, että niin kuin, mutta ei kaikkialla. Ja sitten tosiaan keskeisenä se, että tämä motivoiva vuorovaikutus hahmottuu tällaiseksi hyvin kannatettavaksi puheeksoto- ja neuvonnan tavaksi sekä asiakkaiden että ammattilaisten näkökulmasta. Ja sen takia tämä on sellainen asia, joka kannattaa huomioida ja lähteä rakentamaan tämän motivoivan vuorovaikutuksen ammattitaidon varaan mahdollisesti sosiaalityössä mini-interventiota. Tuossa on listattu vähän mukaelma motivoivan vuorovaikutuksen periaatteista siinä, miten ne on niin kuin, esitetty näissä alkuperäisissä Millerin ja Rolnikin tutkimuksissa, jotka on tätä motivoivan vuorovaikutusta ensimmäisenä eritelleet sen periaatteita. Ja kun niitä katsoo, niin huomaa, että ne on aika lailla samaa, mitä tuossa tuli esiin sen suhteen, että millä lailla nimenomaan kannattaisi ottaa esiin, että tarjotaan niitä perusteluita, ei kontrolloida, ei tyrkytetä, eläytetä, reflektoidaan. Nämä on kaikki sellaisia asioita, jotka tuossa
nousee vahvasti kaikesta, en ikävä kyllä ehtinyt tuossa esimerkkiä antaa, mutta joka tapauksessa näin on. Ja sitten vielä kaiken kaikkiaan johtopäätöksenä nyt tästä kaikesta, niin sitten näyttäisi vielä siltä, että sekä tähän työroolin istuvuuteen että sitten tähän vuorovaikutuksen dynamiikkaan, niin näiden kaiken taustalla jollain lailla näyttäisi vaikuttavan nämä käsitykset siitä, että mitä ehkäisevä päihdetyö oikeastaan on ja mitä alkoholin ongelmakäyttö oikeastaan on. Eli niin nämä on sellaisia asioita, joita tulisi miettiä oikeasti ja selvittää sitä, että millä lailla sitten ehkäisevä päihdetyö, ongelmakäyttö, millä lailla ne sosiaalityössä nähdään, miten asiakkaat ja ammattilaiset ne näkee, ja se, että alkoholin ongelmakäyttö, että se tunnistetaan sosiaaliseksi ongelmaksi, niin se oikeastaan luo pohjan mini-interventioiden toteuttamiselle aikuissosiaalityössä. Eli jos ei nähdä, että kyse on sosiaalista ongelmasta, niin sitten on kummallista, että aiheesta sosiaalityössä puhuttaisiin. Yes. Kiitoksia. Joo, kiitos Elina. Jotkut tutkimukset on lähempänä käytäntöä kuin toiset. Tämä on selvästi hyvin lähellä ja ehkä sen takia sitä on helpompi kommentoida. Katsotaan, mitä Helsingin kaupungilta Kaisa Pasanen on lupautunut tähän rooliin. Ole hyvä. Kiitos. Mä oon tosiaan Kaisa Pasanen ja mä oon tuolla Helsingin soten hallinnossa johtavana erityissuunnittelijana. Teen tällaista aika laaja-alaista sosiaalialan kehittämis- ja asiantuntijahommaa. Kiitos Elinalle esityksestä. Tämä oli niin kuin todella monellakin tavalla kiinnostava. Mun piti kirjoittaa ylös ihan niin, että muistan kaikki kommentit sanoa. Ehkä tästä niin kuin tutkimuksesta niin sosiaalityön kannalta tämä on todella tärkeää, että tehdään tämän tyyppistä tutkimusta, koska aika suuri tarve tällä hetkellä on tällaisille käypähoitotyyppisille käytännöille, joista on jotain tutkimustietoa niiden vaikuttavuudesta. Ja nyt kun on isoja prosesseja meneillään, eli erityisesti sote ja lape, niin siellä aika isona kysymyksenä on se, että mikä se sosiaalityön paikka on tällaisissa moniammatillisissa rakenteissa ja moniammatillisessa yhteistyössä. Ja sitä varten tarvittaisiin just tutkimusta siitä, että minkälaisilla keinoilla voidaan tehdä vaikuttavaa sosiaalityötä ja kun olisi tällaisia tutkittuja interventioita, niin päästäisiin ehkä jossain vaiheessa myös siihen, että voitaisiin tehdä sosiaalityön vaikuttavuuden arviointia ja ihan sellaista niin kuin ikään kuin oikeaa vaikuttavuustutkimusta. Ja sitten tietysti aikuissosiaalityön kannalta, niin tämä on erityisen ajankohtaista, kun nyt kun se toimeentulotuki, joka on aika vahvasti määritellyt aikuissosiaalityön työskentelyä sekä niin kuin ehkä aikuissosiaalityön sisällä, mutta erityisesti yhteistyökumppaneiden näkökulmasta, niin on siirtynyt sinne Kelaan, niin nyt yritetään sitten miettiä, että mitä se aikuissosiaalityön sosiaalityöydin on. Ja tässä mun mielestä tuli tosi hyvin esiin se, että kuitenkin sosiaalityön se niin kuin perusajatus on tällainen ihmissuhdeperustaisuus ja se vuorovaikutus, ja se olisi sitä sosiaalityöntekijöiden ydinosaamista, jota pitäisi hyödyntää, mutta se on ehkä niin kuin vaikea jotenkin. Mä oon siis itse sosiaalityöntekijä, niin tästä näkökulmasta kääntää sellaiseen, että miten se ihmissuhdeperustaisuus ja vuorovaikutustyö voisi kuitenkin olla vaikuttavaa ja tällaista tutkimusperustaista. Ja nyt haluttiin sitä tai ei, niin kuitenkin on oltava sitten terveydenhuollon rinnalla siinä niin kuin tällaisen evidence-based-tyyppisen kovassa ytimessä, niin jotenkin pitäisi saada sanotettua se, että miksi sellainen ihmissuhdetyö ja vuorovaikutustyö myös voi olla oikeasti vaikuttavaa. Ja tästä mini-interventiosta, niin tämä on, näkisin, että tämä on tosi hyvä sellainen malli, minkä voisi kevyellä tavalla integroida sinne ihan arjen työhön ja ottaa yhdeksi niin kuin tämmöiseksi tutkimusperustaiseksi käytännöksi, että siellä aikuissosiaalityön tilannearviossa tai palvelutarpeen arvioinnissahan joka tapauksessa kysytään kaikista ihmisen elämän alueista ja yksi on päihteiden käyttö ja olisi luontevaa myös sitten puuttua siihen, jos sieltä jotain nousee. Ja nyt ollaan kehittämässä myös sitten sen tyyppisiä ratkaisuja, että nämä interventiot ja muut olisi siellä asiakastietojärjestelmissä ja muissa ikään kuin valmiiksi
sisällytettyinä niin, että se työn tekeminen ja tutkiminen ja vaikutusten arviointi olisi myös työntekijöille mahdollisimman helppoa. Ja tämä on varmasti yksi sellainen, mikä olisi mahdollista ottaa mukaan sitten sinne tietojärjestelmienkin kehittämiseen. Ja ehkä niin kuin siitä vielä kiinnitin huomiota siihen, kun olen itse tehnyt gradun päihdetyössä tehtävästä perhetyöstä tai päihdepalveluissa tehtävästä perhetyöstä, niin siellä nousi ihan näitä samoja, mitä tässä sunkin tutkimuksessa, että miten ollaan vuorovaikutuksessa asiakkaan kanssa ilman, että leimataan asiakasta ja ilman, että asiakas tulee kokee tulleensa leimatuksi. Ja se on mun mielestä niin kuin sosiaalityön kehittämisen kannalta tosi tärkeää nostaa sellaisia näkökulmia, että miten voidaan olla parempia sosiaalityöntekijöitä ja tehdä vaikuttavaa työtä silleen, että niin asiakkaat kokee sen myös heille hyödylliseksi ja että asiakkaat haluaisi hakeutua ja olla sosiaalityön palveluissa. Mutta tässä ehkä mun päällimmäiset kommentit, todella kiinnostavaa ja ajankohtaista ja toivottavasti tieto sun tutkimuksesta leviää laajalle. Kiitos paljon. Voin mä kommentoidakin, että ne oli tosi, tosi tärkeitä olennaisia asioita, mitä tuossa nousi esiin ja toi, mitä sanoit just tuossa niinku kirjaamisen tarpeellisuudesta ja sitä, että se on niinku osana siellä järjestelmässä, se on niinku ilman muuta sellainen asia, mikä olisi tosi tärkeää, että se jää jonnekin se tieto siitä, että niinku, et mistä ollaan puhuttu ja mitä on kysytty ja näin. Ja myös se, että tavallaan, että okei, että vaikka se on siellä, niin kuin sanoit, niin osana tilannearviota nyt se, että päihteet on ikään kuin yksi kohta siellä, niin sen jotenkin systematisointi, että mitä se tarkoittaa, että millä tavalla kysytään sit päihteiden käytöstä ja että mitä siinä otetaan esiin, että tavallaan just se, että osataan kysyä oikeanlaisia avoimia kysymyksiä ja saadaan mahdollisimman paljon selville. Tässä on tosi, tosi hyviä kommentteja ja just toi nimenomaan tämä vuorovaikutteisuus sosiaalityössä, niin se lienee kaiken perusta. Joo, voisin ehkä vielä kommentoida yhden asian tästä asioiden puheeksi ottamisesta, että meillä on Helsingissä tehty yhtenä rakenteellisen sosiaalityön muotona sosiaalista raportointia, jossa työntekijät kerää tietoa asiakastyöstä ja raportoi sitä sitten päättäjille ja johdon tueksi. Siellä on yksi asia, mikä siellä on noussut esiin, niin on se, että sosiaalityössä kyllä kysytään paljon asioista ja tunnistetaan paljon ilmiöitä, mutta sitten ehkä se puuttuminen joskus saattaa olla vähän puutteellista. Että yksi ilmiö, mikä aikuissosiaalityöstä on noussut, niin on havaittu, että on paljon yksinäisiä aikuisia ja yksinäisiä perheitä, mutta siitä asiasta ei oikeastaan sitten ikinä puhuta eikä siihen puututa siellä käytännön työssä, niin varmasti niin kuin tämä on myös yksi sellainen asia, että päihteiden käyttö on varmaan sen puheeksi ottaminen ihan luonteva osa sosiaalityötä, mutta että kuinka usein sitten siellä perustason sosiaalityössä kuitenkaan siihen ehkä puututaan vai ohjataanko asiakkaat vaan sitten päihdepalveluihin arvioitavaksi ja ajatellaan, että siellä tapahtuu se puuttuminen. Ilman muuta, ja toi on tosi keskeinen asia, mikä tuossa tutkimuksessa myös nousi esiin hyvin vahvasti, se ei tuossa niin tullut noissa esimerkkeissä, mutta just se, että minkä tyyppistä se puuttuminen siellä itse aikuissosiaalityön kontekstissa voi olla, että ei se, että okei, että ohjataan välttämättä, koska mini-interventio nimenomaan on suunnattukin sellaisille asiakkaille, jotka välttämättä ei kaipaa nimenomaan niitä päihdehuollon erityispalveluita, vaan että se puuttuminen voi tapahtua siellä just, että millaista silloin voi olla työn tosi, tosi olennaista. Joo, kiitos. Meillä olisi aikaa yhteen ainakin kommenttiin tai kysymykseen sieltä yleisön puolelta ja siellä suoraan yöjunalla Lapista saapunut Solja Niemelen nosti kädet pystyyn. Joo, joulupukki Express-junalla just tulin, niin mä myöhästyin Elina sun esityksen alusta vähäsen, niin tiedätkö, että onko sosiaalipuolella tehty siis tällaista ihan kvantitatiivista tutkimusta siitä, että mikä se tuloksellisuus kautta vaikuttavuus on ja onko arvioitu NNT-lukuja, että terveydenhuollon konteksteissa niin kuin noista alkoholiongelmaisen käypähoitosuosituksista ilmenee sieltä näyteastekatsauksista, niin se NNT-luku on 9 ennaltaehkäisemään näitä
asioita, eli nimenomaan justiin tämä ennakoiva ote, mutta jos nämä interventiot tehdään sosiaalityön kontekstissa, niin päästäänkö samantyyppisiin lukuihin, koska terveydenhuollossahan se mini-intervention keskeinen idea on sitoa se siihen yhteyteen, miksi ihminen on tullut sinne ja silloin kun on verenpainetta ja voi olla univaikeuksia tai mielialan laskua tai milloin mitäkin, niin tavallaan ihmisellä on ikään kuin hän on sen takia tullut sinne, mutta mä mietin tätä tavallaan vaikuttavuuden kahvaa, mitä meillä terveydenhuollossa on, niin toimiko se sitten samalla lailla sosiaalityön puolella, että tämähän on tämmöinen implementaatiotutkimus, tämä sun tutkimus, mutta tämä vaikuttavuus mua kiinnostaa. Joo, toi on ihan tosi olennainen kysymys, ja terveydenhuollon puolellahan tuota tutkimusta on paljon. Sosiaalityössä valitettavasti tosi vähän, ja sosiaalityössä siitä, että miten mini-interventio vaikuttaa, kuinka vaikuttavaa se on, niin siitä ikävä kyllä tiedetä paljon. Et Suomessa tällaisia tutkimuksia ei ole tehty lainkaan. Kansainvälisesti niitä on joitain. Mulla oli tosi itse asiassa ihan esityksen alussa niin viittaus yhteen tällaiseen, joka on tehty niin kuin osana näitä laajempia mini-interventiotutkimuksia, jossa on selvitetty nimenomaan muualla kuin sitten sosiaalityön kontekstissa näitä vaikuttavuutta. Siinä oli 7 tutkimusta mukana, mutta nämä kontekstit, missä nämä tutkimukset oli toteutettu, oli tosi vaihtelevia. Et siellä niin kuin asunnottomien palveluissa ja sitten taas niin kuin tällaiset, jotka menee jo lähemmäksi niin kuin päihdehuollon palveluita. Mutta esimerkiksi aikuissosiaalityössä tässä kontekstissa, niin sieltä ei ollut mukana lainkaan tutkimuksia. Et niin on sanottu, että mini-interventio, tai vedettiin tässä kyseisessä tutkimuksessa, katsauksessa laajassa yhteen, että mini-interventio todennäköisesti niin sosiaalityössä on hyvin lupaava ja relevantti menetelmä, mutta tästä niin kuin vaikuttavuudesta mitään lukuja ei ole. Tätähän pitäisi oikeasti systemaattisesti ruveta nyt kartoittaa, että pääsisitte näihin keskusteluihin mukaan näistä vaikuttavuuksista. Että kyllähän tämä yksi iso haaste on nimenomaan siinä, että mitä kannattaisi tehdä, niin sosiaalipuolella ei ole ikään kuin mitä näyttää, että tämä oikeasti toimii. Tämä olisi se paras toimivin malli. Ilman muuta. Tärkeä tutkimus, kiitos. On. Toi on tosi olennaista, että sitä tutkittaisiin varmasti niin kuin myös sosiaalityössä, niin kuin sanoit, että kun terveydenhuollossa se kytketään ikään kuin siihen syyhyn, että minkä takia asiakas on tullut, niin varmasti tämä sama logiikka niin hyvin voisi toimia myös sosiaalityön puolella. Ja näin, mutta niin se, että tosiaan saataisiin lukuja tuohon vaikuttavuuden taustan, se olisi tosi olennaista. Siinäpä kevään väittelyn jälkeen jatkotutkimus aihe sitten. Yhdessä ehkä terveydenhuollon ihmisten kanssa. Meidän täytyy siirtyä eteenpäin ja seuraavana onkin jo äänensä avannut Solja Niemelä vuorossa.